Morjes kaikki, tässä Ville. Mun yhdessä edellisessä videossa multa kysyttiin, että onko sulle ikinä tapahtunut mitään paranormaalia, jos on mitä. Ja lisäksi toinen kysymys oli, että uskonko tai koenko, että tämmöiset paranormaalit kokemukset on täyttä huuhaata tai täyttä totta. Mä ajattelin tehdä tästä ihan oman videonsa ja kertoa teille paranormaalista kokemuksesta, jonka mä itse henkilökohtaisesti koin. Taustaksi tähän on syytä kertoa se, että lapsena ja teini-ikäisenä mä oon kuulunut helluntai-seurakuntaa. Myöhemmin elämässäni on eronnut siitä, mutta siihen aikaan mä vielä koin sen itselleni luontevaksi. Ja jos te ette tunne helluntai-seurakuntaa, niin se on tämmönen kristinuskon sisäinen suuntaus, jossa korostetaan tosi paljon sitä, että tapahtuu kaikenlaista paranormaalia, yliluonnollista. Tietenkään näitä sanoja ei käytetä, vaan sanotetaan se sillä tavalla, että Jumala toimii yliluonnollisella tavalla ihmisten elämässä ja saa aikaan esimerkiksi ihmeparantumisia, kielillä puhumisia, mutta korostetaan myös sitä, että on olemassa erilaisia pahoja henkiä, jotka voi mennä ihmisen sisälle ja saada aikaan erilaisia yliluonnollisia juttuja ihmisessä. Tämä on sellainen liike, johon Suomessa kuuluu lähes 50 000 ihmistä ja maailmalla tämä on erittäin suosittu, eli tämmöinen helluntailaisuus karismaattisuus kasvaa kaikista nopeiden kaikista kristiuskon suunnista. Tässä nimenomaan uskotaan kaikenlaisia yliluonnollisia ja paranormaaleja ihan arjen tasolla tapahtuvia asioihin. No nyt helluntailaiset uskoo tämmöiseen ilmiöön kuin pyhällä hengellä täyttyminen. Kaikki kristityt toki uskoo pyhää henkeä ja siihen, että pyhä henki saa ihmisissä aikaan erilaisia hyviä asioita, mutta helluntailaiset vielä erityisesti uskoo siihen, että tapahtuu tämmöinen erityinen pyhällä hengellä täyttyminen. Eli tämmöinen kokemus, jolloin ihmiseen tulee jotenkin Jumalan henki, se saa ihmisen valtaansa ja saa aikaan ekstaattisen tilan, jossa ihminen saattaa esimerkiksi puhua kielillä, saattaa kaatua, saattaa ruveta sätkimään, nauramaan, saattaa saada jotain profetioita Jumalalta, jotain semmoista tiedon viisauden sanoja, jota muut ihmiset ei saa suoraan niin kuin Jumalalta välittyen. Eli tämmöiseen kokemukseen uskotaan. Ja nyt koska mä kasvoin tämmöisessä pienessä yhteisössä, jossa todella niin kuin painotettiin tämmöistä kokemusta, tietenkin mä ajattelin, että noissahan se kiva kokea. Ja mä ajattelin, että tätä mä nyt niin kuin tavoittelen ja tätä mä haluan. Ja mä moneen kertaan sitten rukoilin sitä, että mä saisin kokea tämmöisen pyhällä hengellä täyttymisen ja että tää voisi niinku, mä ajattelin, että se voisi jotenkin niinku muuttaa mun omaa tällaista uskon elämää ja jotenkin vie mut niinku seuraavalle levelille tässä elämässä. No nyt sitten teininä mä olin eräässä tapahtumassa, nuorisotapahtumassa, jossa oli käymässä semmonen hyvin karismaattinen puhuja, joka on aika tunnettukin helluntai-piireissä. Semmonen henkilö, joka todella niinku korostaa kaikkia tämmöisiä yliluonnollisia juttuja ja pyhällä hengellä täyttymistä. Tässä tilaisuudessa mä menin sitten tilaisuuden jälkeen semmoisen tilanteeseen, jossa ihmiset meni seisomaan lavan eteen ja sitten sinne tämä puhuja tuli jokaisen luokse vuorotelle ja sitten rukoili näiden puolesta ja kuunteli, että mitäs ne haluaisi nyt sitten tässä kokea. Ja mä sanoin tälle puhujalle, että mä haluaisin kokea tämän pyhällä hengellä täyttymisen ja se puhuja sitten hyvin pian ainoastaan pieniä asioita sanoi ja rupesi rukoilemaan mun puolesta ja sitten mulle tapahtui jotain. Se oli hyvin tämmönen, sitä kokemusta on vaikea oikeastaan muistaa ja vaikea kuvailla, mutta siinä hetkessä muhun tuli semmonen hyvin lämmin olo, hyvä fiilis. Tuntui siltä niinku tämmönen kriittinen mieli olisi kadonnut täysin ja mä rupesin puhumaan kielillä. Eli siis mä rupesin sanomaan jotain asioita, ei ollut mitään hajua mitä mä sanoin, jotain ihan siansaksalta kuulostavaa ja sitä mulla vaan sitten tuli. Mua vapisutti, mulla oli hyvä fiilis ja sitä kesti sitten jonkun aikaa siinä ja se oli jotenkin tämmönen hyvin ekstaattinen kokemus. Tämän kokemuksen jälkeen mulla oli kauan aikaa hyvin hyvä olo ja mä ajattelin, että nyt mä oon kokenut sen pyhällä hengellä täyttymisen. Kuitenkin hyvin pian ton kokemuksen jälkeen mua rupesi epäilyttämään se ja sitten kun mä palasin siihen kielellä puhumiseen, niin se tuntui tosi oudolta ja tuntui siltä, että onko tämä nyt kuitenkaan, että mistä tässä kokemuksessa on ollut oikein kysymys. Mutta siihen aikaan pienistä epäilystä huolimatta se oli mulle merkityksellinen ja käänteen tekevä kokemus. Tänä päivänä mä ajattelen sillä tavalla, että itse asiassa tuossa hetkessä mä en kokenut mitään paranormaalia enkä mitään yliluonnollista. Siinä tilanteessa oli monia semmoisia elementtejä, jotka liittyy tämmöiseen, voisi sanoa, transsitilan saavuttamiseen, muuntuneen tietoisuuden tilan saavuttamiseen, joita ihan halki eri kulttuurien musiikilla on iso merkitys siinä. Siinä tilanteessa oli paljon musiikkia, siinä oli kehollisesti semmoisia elementtejä, jotka tuki tätä esirukoilija, antoi tämmöisiä suggestiivisia viestejä ja ihan kehotti mua siis rukoilemaan kielillä. Ja tässä oli paljon mallioppimista, jota mä olin siitä liikkeestä saavuttanut, miten tulee toimia tässä tilanteessa. Siinä oli muita ihmisiä ympärillä, jotka toimi samalla tavalla. Eli siinä oli paljon tämmöisiä elementtejä, jotka mun nähdäkseni ihan luonnollisesti selittää sitä kokemusta. Ja se oli siis tämmöinen hypnoosin kaltainen jopa ilmiö, joka sai sitten aikaan tällaisen muuntuneen tietoisuuden tilan minussa. Mä en usko siihen, että tuo kokemus, joka mulla oli yliluonnollinen, mutta siihen aikaan, kun se mulle tapahtui, niin se todellakin tuntui yliluonnolliselta. Tuntui siltä, niin kuin Jumala olisi jollain erityisellä tavalla nyt ollut
sitten yhteydessä minuun. Mutta tosiaan nykyään mä en enää ajattele sillä tavalla. Kysymys oli, että uskonko tai koenko, että kaikki paranormaalit kokemukset on huuhaata. Kun mä kasvoin siinä helluntai-seurakunnassa, niin siellä puhuttiin todella paljon erilaisista ihmeistä. Oli puhujia, jotka oli pysäyttänyt kokonaisia ohjuksia rukouksen voimalla. Oli ihmisiä, jotka oli parantunut ihan parantumattomista taudeista. Oli kuolleita, joita oli herätetty. Oli ihmisiä, joita oli käynyt helvetissä ja kaikkia mahdollisia. Ja siinä aikana, kun mä kuulin noita juttuja, mutta en oikeasti koskaan nähnyt mitään, enkä todistanut mitään sellaista, joka olisi hyvin yliluonnollista, niin musta kasvoi kyllä hyvin skeptinen kaikkia tuommoisia väitteitä kohtaan. Ja jos mä kuulen, että joku väittää, että jotain yliluonnollista on tapahtunut, niin kyllä mä ensin kelaan mielessäni ja käyn läpi kaikki mahdolliset luonnolliset selitykset ja mietin, että mistä tässä on kysymys. Ja on hyvin semmoinen kriittinen semmoisia kertomuksia kohtaan. Tietenkään päin naamaa ihmisille en sano mitään, vaan jokaisen oma merkityksellinen kokemus on ihmisille merkityksellinen, eikä ole syytä ruveta viemään mattoa toisten ihmisten kokemuksen alta. Mutta omassa päässäni suhtaudun hyvin skeptisesti, mutta kuitenkin on avoin sille, että maailmassa on paljon asioita, mitä ei pysty selittämään. Että moni asia, mitä täällä tapahtuu, niin niissä saattaa olla taustalla sellaista, mitä me ei kyetä vielä ymmärtämään, joka on tällä hetkellä yliluonnollista. Sitten tietenkin ymmärrys kehittyy ja enemmän asioita siirtyy luonnollisen piiriin. Tuohon kysymykseen vastatakseni en usko, että ne on absoluuttista huuhaata, mutta en myöskään usko, että ne on absoluuttista totta. Uskon, että suurin osa asioista, mitä ihmiset selittää yliluonnolliseksi, voidaan selittää täysin luonnollisin mekanismein, mutta uskon myös siihen, että tässä maailmassa on enemmän kuin mitä me voidaan selittää. Hyvin avoimin mielin kohtaan aina erilaisia kokemuksia ja mielelläni niistä keskustelen ja niitä tutkin ja mietin. Tämä oli siis kokemus, jonka mä koen paranormaaliksi silloin teini-ikäisenä. Onko sulla ollut jotain paranormaalia kokemuksia, yliluonnollisia juttuja? Pistä kommenttia tuohon alle, kerro vähän sen niistä. Jos haluatte kysyä jotain lisää tästä kokemuksesta, niin tuossa myös voidaan käydä keskustelua ja mä vastaan kyllä siihen. Jos tykkäsit tästä videosta, paina peukkua ylös, tilaa mun kanava, voit jakaa tätä omissa sosiaalisissa medioissa, jos haluat. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on moro.